No niin, terve YouTube. Täällä Trickysikus1pn. Ottakaa hetki. No niin, nyt on hyvä. Vähän sokeriruokka tässä näin. Joo, tänään pelaa single player osa 2. Toi mun single player osa 1, niin sen save poistui, niin en pysty pelata enää sitä, niin tein uuden. Tämmöisen uuden savein. Nyt mä aion mennä hakkaamaan puuta, jos löytyy. Possui. Kill you. Laskea. En mä jaksa. Taas possuja. Aina possuja ja possuja. Ja hajonneita kukkia. Ja miten toi on mahdollista, ei kukat hajoa itsestään. What? Aha. Antaa olla. Juu. Mä en pysty tehdä kuin 15 minuutin videoita. Se oli muistutus. Nekin ihan hyvin. Ettei täydy tehdä jotain 1 minuutin pituisia. Joo. Missä täällä on puuta? Ei missään. Apua. Tänne kuolee. En vastaa nyt näille runkarille. Ottakaa pieni hetki. Niin. Äsken ei meinannut tulla toi päällä. Ota. Mä olin hakkaamassa sitä puuta menossa hakkaamaan. Ja etsimään. Kurkus jotain vikaa. Facecamia ei tule olemaan varmaan pitkä aikaa. Puuta. Jee. Lampaita. Jee. Joskus voi tulla Skyblock-videoitakin. No niin, nyt on puuta vähän. Neljä lammasta en tarvitse vielä.
Me vaan tarviinpas. Mä oon nyt ihan sekasin. Toi syö niinku ilmaa. Missä yksi meni? Kukas se on? Minä olen lammas. Olen tyhmälästi homma lammas. Joo, lol. Nyt mennään tappamaan se toinenkin. Mä oon murhaaja, jee. Eläinten murhaaja. En oikeassa elämässä. Sori, mut äskeisessä tekemässä, viime kerralla eilisessä tekemässä videossa, mulla oli toi mikki pois päältä. Mä luulin, että se oli päällä, mutta se olikin pois päältä. Mä oon tyhmä. Nyt vielä se yksi lammas tossa. Kill everybody. Kill everybody. Kill everybody. Se meni. Siinä se on. Sanoinko mä muuten alussa mun oman terve juttu, että sä oot rikos 1 PE, en mä muista antaa olla. Nyt mä se sanoin. Mihin nyt pitää? Etsii lisää puuta. Tietenkin. Aina vaan puuta etsimään. Puuta etsimään. Mä menen veneilemään. Hämärää tulee, hämärää. Mä näen siihen laivaan. Oh yeah. Oh yeah. Niissä hajalla. What? Antalla päästiin sen vähän kauemmas. What? Okei, no töilijoita. Ja, mut se oli vaan puun etsintä juttu. Ja se oli. Ja löysin puuta ja tein tommoisen ja tommoisen ja tommoisen.
Tässä on moro. Heippa!